Cortex. Hiihoi ja haluita päivää teille kaikille. Minä olen Miguel, kuten varmaan osasitte jo arvata, ja tervetuloa takaisin tämän tutun pelin pariin, jonka nimi on Ras Rante Rute Ratrof Rortex. Eppelikkä Time Trialia taas vaihteeksi vuodossa, joten eiköhän mitä pikemmättä puhetta mennä The Gauntlettiin takaisin hansikkaaseen. Näällä vaan relikkien keräämistä edelleen. Minä suorastaan nautin tästä. Kun täällä maassa tulee vielä Smokey and the Bandicoot, ja muistatte varmaan miten persilleen se meni, kun me hankittiin pelkkä timantti ja ristalli sitten, niin nyt pitäisi vielä time triali sitten saada, mutta no. Se on sen ajan murhe. Muttukohan noi aika laatikoiksi, ei muutu, okei. Nyt tiedän, että noita on turha ruveta rikkomaan, mutta rikomme niin silti, niin saamme sieltä omppuja. Noin. Otappaa nyt se sinko. Noin. Sitten kivasti. No hyvä, saatiin akuakujo. Sitten lattia putoaa, hui, ja siellä on kirvespäät. Hui! Noin, varovasti, tulkaas jo siitä, kiitos. Ilmeisesti ei vitti siellä oottelemaan, koska tietää mitä tässä odottelusta. Toisaalta mulla on superjuoksu, niin jos mä en hirveästi kuse, niin mun pitäisi saada ainakin safiiri. Minkä nyt saatana, nui! Ja. Se meni paljon paremmin mitä oletin. Ei sillä niin väliä. Säästämmönenkin kyllä siinä 16 sekunnin sadasosa. Voi perkele! Kiitos. Saatanan kolmonen. Näin, sitten toinen. No! Restarttiin vaan. Meni niin paskasti. No. On tässä se hyvä, me voidaan farmata akkuja. Sainkin ilkeän idean. Tämä voi olla huijaamista, mutta ihan sama peli on niin perisestä, että minä huijailen, jos haluan. Okei, ehkä superakoko tässäkin suht turha sitten. Hienoa. Miksi ne nerfaa aina kaiken? No. Kiitos. Juoksi. Mitä? Tässä pitää olla ihan millillään siinä oikeassa kohdassa, muuten se ei näköjään rikonnoita. Kiva. Crash 1, 2 ja 3 sen antoi vähän tilaa. Ja se tuli. Hui! Lauha olisi varmaan jotain, mutta jos nyt ei kiinnosta, perkele! Kaikki vaan on niin sille, että minä tulin tähän sinun tielle juuri nyt ja... Noniin, menekö? Menekö? Kiitos! Saatana. Tein te tuo nuo ja otamme nämä tästä. Hui! Paljon semmosia läheltä piti tilanteita taas vaihteeksi noin tuolta ali. Kivasti varataan piikkeiksiä. Ainakin tietää minkä takia tän nimi on The Gauntlet. Noin. No oi perkele! Siinä varmaan tuli tuhlattua liikaa aikaa, mutta ihan sama. Nyt ei kiinnosta. Koska en mä oo mikään perfektionisti ainakaan tässä tapauksessa. Muuten mä aina välillä on sille, että mä yritän tavoitella mahdollisimman hyvää tulosta, mutta... Nyt on niin irate, että ei kiinnosta paskaakaan. Noin, tuolta tulee hyvä, kiitos. Ei varmaan noista 3 sekunnistakaan ollut mitään apua oikeastaan, mutta... Noin, mene. Kuinka pitkä tää kenttä on? Vai vitun iso enää kenttä tässä, noin, sieltä tulee piikki, se ei nä... Ui! Menetkö sitten? No, saatiin nuo ja tuo ja... Tule, mene! No niin hyvä. Oho, alle minuutissa päästiin. Ei huono. Ja safiiri. Kek. Top best of keks. And keksimus maximus ja mitä näitä nyt kaikkia on. Lyödingnidyöllä.
Crash putoaa avaruuteen, den. Joko, oliko seuraavaksi sitten tsunami vaikka? Smokey and the Bandicoot. Se selviää just nyt. Ah, tsunami, okei. No ottaa huomioon, miten hyvin se viimeksi, viimeinen, toi Bonsai, eli toi viimeisin koko kenttä, niin tulee olemaan aika kaunista. Ohoi. No onneksi tässä ei mun mielestä muita niin pahoja kohtia kuin se sinisen timantin salapaikka, jonne ei edes pääse, koska tämä on time triali. Joten tänne ei välttämättä pitäisi mennä niin huonosti. Saatana tuoli kun natisee. En tiedä kuuletteko tuota, on aika vaikea olla kuulematta. Moi perkele. No joo. Elikäs. Ihan siinä oli koko, sieltä tulee auto. Tuommoinen kalamongerta ja fishmongerer. Ui! Saatana. No ei tietenkään yllä. Joo, terve Ninja. Ei just nyt kiinnosta sun paskas mua yhteen. No on akua, kun sä tuotet ton... Ei kun sit ihan tein, sä tuotet ton akua, kun... No, skotteroidaan täällä vaan. Että jäädään tsunamin kynsiin Indiana Jonesilla. On aikasta hyvää tunneri ja sitten meni aika laatikko. No muistakin niin suht lyhyt kenttä kuitenkin, että näin tsunami-osuuden jälkeen ei hirveesti tässä mun mielestä ollut enää. Varovasti. Ui. Jep, siellä onkin maali jo heti. No, juoksi, juoskaa. No niin, 13 sekkaa vielä jäi. Hänellä on edelleen eniten ennätyksiä videopeleissä. Crashillä lepattaa tukka kauniisti. No niin, 7 minuutin saa mennyt. Noin, suunnilleen. Tasan reikä, en mä tiedä. Riippuen paljonko mennyt tästä editoimaan pois. Noni, Smoke and the Bandicoot. Voi paska. Mä en oo varmaanko tässä sama sieltä kuin kolmisessa, että pitääkö olla ykkönen vai riittääkö vaan, että pääsee maaliin ylipäätään. Tosiaan tässä ei oo niin järkeä odottaa noita, koska tässä on ne vitun rotkot, joista kuolee ja joutuu alkuun, niin vois vaan yrittää mennä mahdollisimman nopeasti tämän. Saatana kun tuo pleikkari pitää meteliä. Mä edelleenkään tiedä, löytyykö se mikkiin asti, mutta se murisee mulle. 2, 1 ja... Go. Muuten jeepin ohjattavuus on kyllä niin kusta ja paskaa ja oksennusta. Noin, varovasti. Ui. No, siellä on. Ohi. Itse, tää on onko toi entropi vai en... Ei kun se on entropi, kun entropi on tässä aina ykkönen. Jää tosta, jos saanut elämän näköjään. Ehkä kaikki laatikot ei oo siis ihan muuttunut. Olisikohan sitä saanut elämän, jos mä oisin ottanut se. Vai onko siinä vaan se kuva? Koska vumppia näistä ei saa, vaikka nää olis vumppaluoteja. Jää tässä on käyttänyt ton laatikkokontterin kokonaan pois entriaaleista. Ei kun niin kun tässä on osa laatikosta ihan vaihto paikkaakin, niin kuin me nähtiin viime kerralla. Aivan. Vittu kun ei saada yhtään noita aikalaatikoita. Tältä musta tuntuu, että jos multa yritetty saada noita, niin multa menis vielä paskemmin. Mitäs niin hidastelulta. Luen kiitos, oli tarpeeksi vauhtia. Jaa, no päästiin kyllä jo maaliin, okei. Ja aika ei lopu tuohon, kun pysähtyy maaliin, vaan se kuluu vielä, okei. Hei, saatiinko me... Jumalauta, oliko toi platina? Näytti ihan siltä. Ei näyttänyt niin siniseltä, että olisi ollut safiri. No, siitä otetaan selvää. Tipun nyt hyvä pussimäärä sinne hyperavaruuteen vähän nopeammin. Kyllä, platina saatiin paskemmasta kentästä. No niin, hienoa. Tämä menee hyvin, mä oon tulessa. No niin, ja Eskimo röllää meitä sitten. Kauniisti, kivasti, jännästi, kivasti. Tämä on hyvin sujunut tähän mennessä. Pöp, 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 pöp.
mutta nyt tuolla tulee pallokenttä, niin tässä ei välttämättä mene ihan yhtä kauniisti. Ja sitten tuli toi Fahrenheit Friends, joka muistakin oli suht pitkä kenttä. No niin, kiitos. Sitten missä on kello? Kello käy. No, tarvittiin kivasti aikea. Lisää aikea. Täällä oli helvetisti noita pikkukuoppia. Ja Tiny ja Dingodale ja Anthropee ja Pinkvilli rölläämässä meitä. Tuota, ne ei onneksi voi silleen suorasti tappaa, mikä on hyvä. Tai ainakaan Tiny ja toi Pinkvilli ei voi. Melkein jouduttiin tomaattisoseeseen tai toi itse asiassa jotain. Mä en tiedä mikä on sinistä, onko toi sitten mustikkakeitto. Luonnossa ei oikeesti oo mitään sinistä silleen, pari marjaa ehkä. Nekin on enemmän mustia tai violetteja kuin sinisiä, mutta... Se sininen on enemmän semmonen homeksen väri. Elikäs homeen! Fääääk! ei se mitään. Pienet vastoinkäymiset vaan piristävät kivasti, kummasti, jännästi. Noin, mene. Tämä alkaa devalvoitua tämmöiseksi PewDiePie-maiseksi äänten mölisemiseksi vaan. Ala. Noin, sä menit sinne. No, jatketaan vaan. Jatketaan kivasti, jännästi, kivasti, huijuijui. Johtuu vaan tämän plekkarin murina siitä, että se on vaakatasossa, että jos mä kääntin sen pystytasoon. Ui! Nyt tuli kyllä pahansa kohta, tuli toi, että ruutu välähti mustaksi. Hengissä ollaan, mutta menetettiin silti aikaa. Mä en tiedä yhtään, miksi toi tapahtuu, onko se Elgaton joku juttu tässä, että se ei suostu sitä niin tulkitsemaan. En oo ottanut sitä niin hirveästi selvä, että vähän mä oon yrittänyt, mutta mä en oo vittynyt säätää, koska tää nyt kuitenkin toimii 99% ajasta. Niin mä haluan rikkoa tätä. Ettei vaan käy mitään vitun Dingodile. No uusi pallo, uudet kujet. Noin. Tämä alkaa taas vähän dympiäksiä, mutta sen kanssa on vain osattava elää. No, sieltä tulee pinkviinipiruettia tanssimaan kivasti törmää meihin, mutta me emme hänestä välitä. No sitten tätä kautta mennään tätä kautta ja tiputan suoraan rottuun. No niin, nytten tää alkaa taas tämä vaihe. Me ollaan vasta ekassa maassa, tai no kolmannessa, mutta kuitenkin. Mulla meni ekan maan time trialit suht hyvin. Nää on sitten kusta ja paskaa. Nää nelosmaa vasta hirveä tuli olemaankin. Droid Void ja Coral Canyon ja mitä muita niitä paskakenttiä siinä oli. Ui. Crasteroids ja Avalanche. Varovasti, kiitos. Sitten, oliko se nyppilä, se oli tossa, no niin. Sitten katsotaan, että Dingodiles on ampunut. No, nyt mennään tätä kautta, ettei osuta nitroihin. Nyt on niin, jotta saa niin kuin tässä tulee tämä paska vaihe. Ei se mitään. Minä kyllä pärjään. Älkää te minusta huolehtiko, hyvät kuulijat, kautta katsojat, kautta mitä te ikinä sitten teettekään näillä videoilla. Jos te vaikka olettekin haistelijoita tai maistelijoita. Ja minä syön tämän videon ja katson miltä se maistuu. Tämä maistuu ainakin vereltä, hieltä ja kyyneliltä. Mulla on semmonen vähän tunne. No, varovasti. Hyvä. Sitten tähän somasti. Ja tosiaan, että Dingodiles on taas ammut. No niin, mene. Vitu pallo crash. Voisko toi Dingodile nyt mennä kotiinsa? Tai jonnekin.
No, matka jatkuu. Matka jatkuu, saatana. Varovasti. Yeah. No, vähän alle puolet ehkä niistä reliikeistä, mitä tarvitsee vikaa maahan. Mä en oo varma, pitääkö niistäkin kentistä hankkia reliikit vai riittääkö timangit. Ainakin reliikit pitää periaatteessa hankkia. Ui. No niin, kolmosessa piti, että vaikka oli kaikki timangit. Mutta siinä oli hyvä indikaattori, mistä ties, että on mennyt silleen kunnolla 100%, että ne kaikki nappulat katosi sitten, kun oli kerännyt kaikin. Ui. Oli aivan varma, että mulla pitäisi kuoltuttaa. Ui, vitu pitfini. No niin, ammu ne pallot. Kiitos. Mene. Juh. Kovin tiheeseen tahtiin sanoa, että ampuu kuitenkin, että me just kerettiin ennen kuin se olisi ampunut uudemman kerran. Tulee tulikuoppeita. Tulikuoppeita, huhhuh. Meillä onks kolmonen, mutta en kyllä rupee yrittää. No niin. Voi vittu. Tässäkin menee. Tämä on erittäin kivaa. Uskottekos? Varovasti. Hyvä. Yhtäs omasti. Mä kohtin, että Smoke and the Bandicoot olisi tullut olemaan kamalaa, mutta... No. Aina ei voi voittaa. Ei edes joka vitun kerta. Mä vittu edes pudonnut tonne. Oh, hamburgeris. Otatko nyt sen kellon edes? Kiitos. Noin. Olisi parempaakin tekemistä kuin tämä paska. Esimerkiksi voisin mennä leikkauttamaan nenäkarvani. Sekin olisi paljon rakentavampaa kuin yrittää saada nämä kaikki täältä. Oli aika moni miinakenttä. Noin, saatiin tuosta tuo ja se oli yhdessä kun arvoinen, okei. Okay. Ota sitten tuo ja tuo ja nuo ja tuo ja sitten varovasti. Noin, ja ota sitten kolmonen, hyvä. Kerettiin Dingodaalista ohi. Noin, otetaan pinkfiiniä, hyvä. No ja sitten tulee taas tämä paska. Kohta. Noin, mene. Hyvä. Eni romaista. Etten sanoisi. Dingodaal ampuu siinä paskea taas. Kovin se on joka paikassa. Puherra, Dingoherra. No niin, hyvä. Okei. Pysähdy. Tätä palloiset täysin pysähdyksiin mitenkään. Okei, mene. Noin, go. Just fucking go! Ja siellä on herra kellojepä. Noin selvittiin siitä. Ui vittu nitro. Me hirve... Okei. Mä olen jäänyt kuullut, mutta tää taisi ollakin. Oliks tää vaikka... Ei, Toi medieval madness vai mikä olikaan. No niin, kätevää. Paska kenttä on paska. Ja sitten vielä Fahrenheit Frenzy. Toisaalta se on tasoloikka kenttä, niin siinä ei pitäisi hirveästi mennä. Toisaalta siinä alussa on se ihme lentoreppu, rakettireppu, reppu, kaikki reppu juttu. Ja on tässä kuitenkin 2 minuuttia aikaa, niin... Se on hyvä. Se vaan on, että noin ei ole reaaliajassa, kun tässä on jäädytyslaatikot. Jää. Limaa kurkussa. Kumaa lirkussa. Juuri näin.